Me päätettiin automatisoida meidän tuotantoa sen takia, että meidän sisäinen trukkiliike vähenee. Henkilöillä on enemmän aikaa tuottavaan työhön ja laadunvalvontaan. Solving on toimittanut Raniplastille tällä hetkellä 2 pienempää trukkia, jotka kuljettaa rullia kalvotuotannosta tänne korkeavarastoon, lisäksi pakkauslinjalle ja heinäkeristeuuniin. Näiden 2 pienemmän trukin lisäksi meillä on 1 korkealle nostava trukki, joka operoi täällä meidän korkeavarastossa ja syöttää täältä sitten rullia jatkojalostukseen eli paino-osastolle ja saumausosastolle. Raniplastilla on suunnitelmissa laajentaa vihivaunukalustoa kapasiteettilisäyksen myötä ja se tukee erinomaisesti meidän strategiaa. Yhteistyö Solvingin kanssa on toiminut erinomaisesti, eli ollaan saatu apua nopeallakin aikataululla aina silloin, kun sitä on tarvittu.